Ai nyt se on viety jo. Kolottaako hartioita? No kun täällä on näitä muita koiria. Niin aina sen jälkeen. Niin Tullaan hemmas, niin Kolottaako hartioita? tullaan hemmas, niin kuuluu hyvin. otetaan huomenna keskustelua. Kyllä se näytti vähän pahalta. Aika lennokas oli On toi. joskus ennenkin käynyt näin. Niin, että olet tottunut. Olen tottunut, että remistä pidetään kiinni, vaikka tapahtuisi. No, mitä. se oli kyllä ihan ihailtava suoritus, täytyy myöntää. Ohjaajalle täytyy antaa täydet pisteet siitä, että sä veit niinku koiraa tosi hyvin. Pärjäsit hyvin siihen Pärjäsit. nähden, että se vie sua kuin litran mittaan. No, oikein hyvin, mutta sä oot harjaantunut vuosien varrella. Mutta aika mielenkiintoinen vekotin kaiken kaikkiaan. Siellä on, niin kuin, niitä aineksia on kyllä aika isolla kädellä tuossa koirassa. Ja sitten se, että se ei ihan pienistä vastoinkäymistä piittaa. Että niin kuin, ensimmäinen koira, minkä minä olen nähnyt, että ottaa tynnyrin ihan kirjaimellisesti vastaan ja pysäyttää sen. Se ei ihan niin sanotusti kovin niin kuin pehmeältä koiralta onnistu. Mutta toimintakyvystä sen verran, että erikoiskokeet kelkka, siinä oli hiukan toivomisen varaa. Se toki suoritti sen todella nopeasti, mutta sitten se, että jos nyt lähdetään puhumaan niistä kaikkein parhaista arvosanoista, niin pitäisi pystyä ottamaan se kelkka myöskin vastaan niin, ettei tarvitse lähteä pois ja viedä sua mukanansa. Ja sitten se, että siinä tuli jopa ne hätäpaskatkin, mutta siitä voidaan tietysti montaa mieltä, että mistä se johtui, koska siinä oli aika lailla ruohoa joukossa, niin kuin me tässä analysoitiin. Mutta kumminkin pimeässä niin ei ollut mitään moitittavaa toiminnassa, se toimi koko ajan, me järjestettiin pientä viihdykettä ja se hommasi kyllä itsekin viihdykettä siellä. Mikä on positiivista, niin järjestelmä on edelleen ehjä peili, mä olin melko varma, että se ei säily. Mutta se, että toiminta ei sinänsä katkeilu, että sen verran se pysähtyi aina kun tuli ihminen vastaan, niin se vähän tervehti siinä ja jatkoi matkaa ja toi parhaansa potki kokemaan tynnyreitä ja noita ämpäreitä, mitä löysi. Heittelin kapuloita ja tynnyreitä koko sen ajan, kun se siellä pimeässä oli. Samaten myöskin nämä hyökkäykset, niin se oli kyllä alusta asti selvää, että mitä niissä tehdään. Että se kyllä tosiaan hoiti homman kotiin ja tästä toimintakyvystä +2. Että pimeän perusteella olisi voitu antaa enemmänkin, mutta just tosiaan toi kelkka meni sen verran pieleen, että siitä pudotettiin se sinne 2. Ei se nyt pieleen mennyt, mutta... No tässä mielessä joo, pieleen. Tämän koiran asteikolla. Niin, tämän koiran asteikolla pieleen, koska muut oli kyllä todellakin näyttäviä suorituksia. Terävyys +2 suuri. Se on terävyydessä aivan selvä asia, että sinne ei ole mitään asiaa. Se syttyy aivan saman tien, kestää aivan loppuun asti. Se minkä takia se siinä väisteli, tai ei väistänyt, vaan vaihtoi asentoa, hän sitä nähnytkään, niin johtui siitä, että se yritti selvitä sitä jalkansa selväksi sieltä, kun siinä oli se vajeri siinä jalan ympärillä. Mutta katsoin siksi, että siinä ei ole mitään terävää siinä vajerissa ja koirakaan ei sitä nyt mitenkään kauheasti huomannut, niin menin vain päälle. Ja siitä +2 suuri. Puolustus on myöskin +2 suuri hillitty. Se on kans alusta asti selvää, että mitä tehdään tuolle naiselle, kun se sieltä tulee remuamasta. Mutta se, että mikä molemmissa niin terävyydessä kuin puolustushalussakin, niin hermot on tilanteen tasalla, se palautuu saman tien. Taisteluhalu +3 suuri. Se on niin kuin sanoit, niin siihen tulee sitä puolustusta mukaan ja se ei ole niin kuin puhdasta taistelua, mutta se, että kyllä sieltä sitä taisteluakin suuren verran tulee läpi, että kyllä se on siinä kiinni. Mä vedän sen kun pystyn, vedän sua perässäni sillä kapulalla ja hakkaan käteen, niin ei siinä mitään vaikutusta. Vaikka kaikkeni olen tehnyt, niin sammuttaisin sen. Ja se käyttää sitä niin kuin muuallakin sitten testasi läpi kaikkialla. Et kyllä tässä sammutushommassa et ole nyt onnistunut kovin häävisti. Tämä ei ole nyt niinku. Et se on todellakin suuri, mutta kuitenkin se, että niinku se ei mene erittäin suureen siinä mielessä, että se häiritti sitä koiraa. Et se pystyy keskittymään siihen hyökkääjään, eikä rupea esimerkiksi kyttää sitä risua, niin kuin monet joskus nimeltä mainitusta saksamalaisesta paimennuskoirasta löytyy paljon semmosia, mikä seuraa sitä risua, voit, että risun menee ja koira menee perässä. Ei tää tee sitä missään tapauksessa. Et se on ihan niinku kohteessa kiinni. Hermorakenne +2 tasapainoinen. Ei mikään oppikirjaesimerkki tasapainosta hermoista, mutta kun otetaan huomioon se, että minkämoinen se moottori siellä sisällä on, niin että se pitää ton paletin kasassa, se pystyy välittömästi palautumaan noista tunnetiloista, mitä se itsellensä kehittää, niin se vaatii hermoja. Et toki sieltä tulee hiukan piippausta, voidaan tietysti olla sitä mieltä, että mitä ne on ne hätäpaskat ja muut tämmöiset, mutta se, että meillä on vielä pykälä enemmänkin antaa, jos siellä olisi semmoista ollut. Mutta se, että ton paletin pitää kasassa, niin kyllä sillä 2 hermot saa. Temperamentti +3 vilkas, hetkittäin vähän enemmänkin, mutta silloin kun rupeaa tapahtumaan, keskittyy oikea-aikaisesti oikeaan suuntaan, eikä hajota sitä keskittymistään. Kovuus +2 kova. Se on varmaan kyllä tullut arkipäivässä esille, että ne asiat ei jää mieleen, vaikka talo kaatuu. Se on tietysti vähän sinällään haastava, just tekee se kovuus, että se kovuus näkyy siinä niin oikeastaan joka paikassa, että ei se jää todellakaan muistelemaan menneet, että tässä tapahtui joku haalari tai tässä oli joku tynnyri tai täällä kaatui joku penkki, minkä itse kaadoin täällä pimeässä päälle, niin
ne ei millään tavalla niin kuin häiritse sen menoa eikä kulkua, mutta Mikä se on- on aika haasteellista sitten juuri tämä kovuus. Hieno asia tässä koirassa, niin se on hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin. Että se pelastaa tämän paketin, että jos täällä olisi vielä olisi pikkusenkin pidättyväisyyttä joukossa, niin sen kanssa elämä olisi varmaan todella vaikea. Voin uskoa. Ja se, että varmaan kannattaa muistaa sitten sitä, että jos tämmöinen moottori koirassa on, niin kannattaa miettiä, jos nyt on aikomus tehdä jotain suvun jatkamisen kanssa, että se pysyy tuo hyvän tahtoisuus mukana. Laukaus varma ja 240 pistettä. Kiitos. Olkaa hyvä. Kyllä se on ansainnut ihan Oli kaikki. kyllä varsinainen pakkaus. Tämän jälkeen kaikki tuntui ihan laimeilta.